Tässä on aika se, että me tehdään herkkuruokaa. Aloitetaan siitä, että lisätään jotain, josta voidaan muuttaa. Noin. Noin. Sitten se näyttää tältä. Sitten otetaan joku, joka voidaan muusata tietenkin, koska meidän pitää muusata nuo jutut. Sitten lisätään pieni tilkka vettä, että ne on helpompi, ei yhtään paljon. Nyt kun on muusattu aivan pirun paljon, että tulee tämmöistä, kun on vähän vettäkin mukana. Sitten jauhoja. Sitten laitetaan loputkin vedet vähän tänne. Noin. Laitetaan vähän paljon, laitetaan lisää jauhoja. Ja sokeria. Sokeria saa olla aika paljon. Noin. Sitten vähän sekoitetaan. Otetaan noin. Sekoitetaan vähän lisää. Voi pakkaa, se oli vähän tuolta, kun oli ottanut. No, ei siitä kuolla, haetaan veitsi. Näin, veitsit. Vähän voita. Noin. Sitten pauselle.